Mua innostaa tässä oikeastaan kaksi asiaa. Yksi on se, että tuntuu, että tällä on oikeasti vaikutusta maailmassa, tällä työllä, mitä me tehdään. Mutta sitäkin tärkeämpää on se, että kenttätyöskentely, prosessien ajaminen ja tällainen niin kuin tekninen insinööritoiminta on minusta hyvin, hyvin hauskaa. Ilman sitä hauskuutta, niin ei siitä muustakaan toiminnasta tulisi mitään, vaikka se olisi kuinka tärkeää. Eli täällä on merkitystä ja se on hauskaa. Se motivoi. Mun nimi on Juho Uskurt-Kaljunen. Mä tein mun väitöskirjan ravinteiden talteenotosta Aalto-yliopiston insinööritieteiden korkeakoululle ja sen alla olevalle rakennetun ympäristölaitokselle. Ravinteet ei kierrä jätejakeista tehokkaaseen hyötykäyttöön, koska siihen liittyy laatuongelmia ja taloudellisia haasteita. Tässä työssä me kehitettiin taloudellinen menetelmä sille, että ravinteet, varsinkin typpi, saadaan eroteltua jätevesistä puhtaina aineksina, joihin ei liity tätä jäteveden stigmaa eikä samalla tavalla käyttöongelmia. Typen talteenotto perustuu hydrofobiseen kalvostrippaukseen. Siinä jäteveden pH nostetaan noin 10, milloin ammoniakista tulee kaasumaista ja se siirtyy passiivisesti kalvon läpi. Hienoa tässä on se, että me suunniteltiin tämä laitteisto niin, että siitä voi ajaa suuriakin kiintoainepitoisuuksia läpi ilman, että se talteenotto häiriintyy. Ja tämä on aikaisemmin ollut kompastuskysymys, sillä kiintoaine tuppaa hankaloittamaan ravinteiden talteenottoa. Työ rohkaisee jätevesialan toimijoita implementoimaan ravinteiden talteenottoratkaisuja, sillä sillä on potentiaalisesti kriittinen asema paikallisessa ruokaturvassa, kun maailma jatkaa vaellustaan kohti entistä epävarmempia aikoja. Käytännössä kuitenkin hyödynnän näitä tuloksia itse, sillä karu totuus on, että paras tapa saada akateemiselle tutkimukselle vaikuttavuutta on kaupallistaa se itse. Me spinnattiin NP Harvest ulos yliopistolta noin vuosi sitten ja kaikki on lähtenyt liikkeelle suhteellisen kivuttomasti. Me saatiin varmistettua rahoitus tämän vuoden alussa ja tällä hetkellä me rakennetaan isomman skaalan laitteistoa omaksi referenssiksi.